Täysistunto alkaa, toimittajan nimen huuto. Ilmoitetaan, että tasavallan presidentti on 18.6. kuluvaa vuotta vastaanottanut pääministeri Matti Vanhasen esittämän valtioneuvoston eron pyynnön. Ilmoitetaan edelleen, että tasavallan presidentti on 22.6. kuluvaa vuotta päivätyllä kirjelmällään antanut eduskunnalle Suomen perustuslain 61 pykälän 2 momentissa tarkoitetun tiedon pääministeri ehdokkaasta. Tämä kirjelmä on nyt saatettu eduskunnan tietoon jakamalla se edustajille ja otetaan pöytäkirjaan. Tuo tasavallan presidentin kirje on näin kuuluva. Eduskunnalle. Kuultuani eduskunnan puhemies Sauli Niinistöä ilmoitan, että perustuslain 61. pykälän toisessa momentissa tarkoitettu pääministeri ehdokas on kansanedustaja valtiotieteen maisteri Mari Kiviniemi Helsingissä 22. päivänä kesäkuuta 2010 Tarja Halonen tasavallan presidentti. Till riksdagen. Efter att ha hört riksdagens talman Sauli Niinistö meddelar jag att statsministerkandidat i enlighet med 61 paragrafen andra momentet i grundlagen är riksdagsledamot politisk magister Mari Kiviniemi Helsingfors den 22 juni 2010 Tarja Halonen republikens president. Työjärjestyksen 65 pykälän 1 momentin mukaan asia on pantava pöydälle johonkin seuraavaan istuntoon. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia pannaan pöydälle tänään pidettävään toiseen täysistuntoon. Tämä puhemiesneuvoston ehdotus hyväksytty. Eduskunnan seuraava täysistunto on kello 13.10, siis tänään. Tämä täysistunto on päättynyt.